Moi taas YouTube ja Supergamer tässä. Tänään mä ajattelin pelata Clash Royalea vähän. Ja mä miettin, että mitä tänään tehtäis. Mä oon tosiaan nyt ollut viikon tai niin tehtäis. Ei yhtään kivaa. Ei mulla kurkku ollut jo kipeä ja lihaksetkin. Ja mä oon muutenkin tosi väsynyt. Ja kello nyt on 11. Viisi kautta viisi aikaa maailman paras. Kyllä on paras. Nyt kuvata. Mä en muuta keksi mitään. Ja mulla on äänikin vähän ärtynyt. Nyt on tehty, kun piti juosta kivaa. Okei. Kuva. Että ollaan pelata ruuliin. Mitä toi paska oli kaikilla? Kyllä se upgradeet menee. Menee. Otitte äsken kuulemaan. Ääni on hyvin en tykkää yhtään. En sit yhtään. En yhtään. Tekis mieli pelata. Joustaa. Kuvataan aikaa työ. Kello on ei millään jaksa. Joo, 10 tilaa spesiaali on Roast Yourself Challenge. Tai sovitaanko ne, että jos tää video saa 100 tykkäystä, mä teen Roast Yourself Challenge rapi. Tai jonkun sellaisen. Tää on teistä kitteeksi mä Roast Yourself Challenge. Mikä onkaan. Joo. Tuon lavahantia mä haluan. Koska lavahant on paras. Mä en saada sen. Lavahant. Tai Inferno Dragon. Kaikki muut paitsi legendarit. Täältä mulla on kaikki paitsi epikit. Täältä mulla on kaikki paitsi Gainskill. Täältä mulla on kaikki paitsi Goblin Barrel. Täältä mulla on kaikki paitsi Skelearmi. Mä huitsin jopa kakkosella. Ja Prinssi kakkosella. Ja Traininkia. Goblin Stadium. Boomit. Barbarian. Backup players.
Maja. Unareena. Montas matsia meitä pelaa. Jos pelataan vaikka yksi matsi vielä. Helvetin väsynyt. Katso jotain kommentteja. Kuinka paska pelaa? Fire Spiritit ja Goblinsit ja Skeletit. King Towerissa on vähän vittu töitä, et mun kun mä vedän King Towerissa. Joo. Joo. No winner. Eiköhän tää video ollut tässä. Tilatkaa kanava ja tykätkää videosta ja tykkäsitte Instagramiin. Seuratkaa Atakka 19. Mä voin kertoa sitten seuraavassa videossa. Joo. Me nähdään sitten seuraavassa videossa. Moi moi. Moi moi.